Hei, olen Andrew James, Novogland-tuotemerkin keksijä. Novogland on yritys, joka auttaa miehiä esinahkaongelmissa, erityisesti fimoosissa. Break time Y.0s. Nyt kysymys, joka usein esitetään. Mitä fimoosi on? Fimoosi tarkoittaa, että esinahka on liian tiukka, eikä se vedä takaisin normaalisti. Joissakin tapauksissa se jää kiveksen päälle, eikä sitä voi vetää takaisin. Joissakin tapauksissa se voi vetäytyä hieman, mutta se sattuu ja on muitakin vaihtoehtoja. Break time kysymyksiä. Onko fimoosi? Miten tiedän, jos esinahka vetäytyy helposti, ei ole fimoosia. Älä koskaan yritä pakottaa esinahkaa takaisin, jos se on liian tiukka. Jos esinahka ei vedä takaisin, se on tiukka. Se on fimoosi. Ainoastaan lääkärisi voi diagnosoida fimoosin. On tärkeää nähdä lääkäri. Kerro heille esinahkasi kireydestä. He tarkistavat sen. On autoimmuunisairaus, mutta useimmilla on vain yleistynyt fimoosi, joka on helppo hoitaa Novoglandin laajentajalla.